sulla on niinku omakohtaisia kokemuksia, mitä sä voit tehdä, mitä sä et voi tehdä. Haluan, että käyttäjälle tulee sellainen fiilis, että sillä on oikeasti jotain parempaa käytössä kuin mitä sillä on edelliskerralla ollut. Laatu, sehän tulee kuitenkin niiden käytettyjen materiaalien kautta. Kyseenalaistaa kaikkea ja aina yrittää tehdä se omalla tapaa. Ja kyllä mä useimmiten tunnen työpäivän jälkeen tehneeni jotain eri lailla ja oikein. Tunteella ja taidolla. Juhlamokka. Tietysti Paulikin.